siinäpä olisi sitten maailman suurin puukirkko kuvissa, eli Kerimäen kirkko. Kaverin kanssa tultiin tosiaan piipahtamaan täällä Kerimäellä päin. Kerimäkihän on noin parikymmenen kilometrin päässä Savonlinnasta. Ei ole matka eikä mikään ajaa. Tuonne kirkkohan muistaakseni, oliko se, että tuolla oli 3000 istumapaikkaa ja 2000 seisomapaikkaa. Eli kyllä tuonne, tuolla on ihmisille tilaa tuossa kirkossa. Pituuttahan tällä oli 45 metriä, leveyttä 42 metriä ja korkeus oli 27 metriä. Mut sit tonne huippuun asti oli 37 metriä. Eli tämähän on tyypiltään tosiaan kahtamoinen, eli kaksoisristikirkko. Ja tämän kirkon penkkien yhteispituushan oli 1670 metriä, eli olisi kyllä joskus hienoa päästä käymään tuolla sisällä, mutta tuo nyt näyttää, että se olisi laitettu tommonen naru tuohon, että tonne nyt sisälle ei pääsisi. En tiedä, näkyykö tuo vihreä naru, miten hyvin kamerat, se on suht ohkasta. Mutta ehkäpä joskus siitä olisi mahdollista piipahtaa tuolla sisällä. Kyllä se on aika, kun ajattelee 1670 metriä on penkkien pituus, niin tilava kirkko on. Tämähän on uusgotiikan ja uusgotiikan kautta uusbysanttilaisuuden sekoitus. Eli sellainen tyyppi kuin, oliko se Lorman sukunimeltään, hän teki ensimmäisen suunnitelman tälle kirkolle vuonna 1842 ja tämä oli sitten 6 vuotta myöhemmin helluntaina vihitty käyttöön. Siinä on sitten kellotapuli. Se on noin 42 metriä korkea ja tämähän on valmistunut suurin piirtein samana vuonna kuin tämä kirkko siis. Tuonne suuntaan sitten tosiaan jää Kerimäen keskusta. Eipä se mitenkään sen kummosempi oot. Noitten puitten takana tuolla siellä oli, näytti oleva S-markettia ja sitten se ABC:n kylmäasema. Almeera pilkottaa siitä infotaulun toiselta puolelta. Siinä on näköjään OP-pankki ja ravintola, hovilukkari ja sitten siinä on myös Kela vieressä. Jees. Ei ole tosiaan ennen, en ole käynyt täällä Kerimäellä päin katsomassa tätä kirkkoa, mutta nythän mahdollistahan se nyt oli, kun kerta autolla on liikenteessä. Muutenhan tämä ei olisi onnistunut, jos olisin bussilla tullut. Tosin olisin ehkä jollain liikoilla saattanut tänne päästä, mutta kumminkin nyt tämä tuli hyödynnettyä. Kyllä. Mutta ei tästä tämän kummempi, että tästä nyt jos jatkaisi sunistelua, niin hyvää alkavaa viikkoa tosiaan sinne YouTubettajille, että olin tosiaan nyt ihan maanantaihin asti täällä kaverin luona. Lauantaista maanantaihin. Siinä on muuten edessä tuo keltainen paikka, niin se on kahvila Kaivopirtti nimeltään. Jees. Näihin tunnelmiin ja pilvisiin kuviin täältä Kerimäeltä päin.